leikkaatte sitä otsatukkaa itse siellä kotona, niin mä nyt ajattelin tänään sitten vähän valottaa sitä, että miten tätä kannattaa leikata, että siitä tulisi niinku mahdollisimman järkevän näköinen. Ei muuta kuin aloitellaan. Tän saat sitten unohtaa. Eli otsatukka leikataan yleensä aina kuivana. Ja minkä takia? Syy on niinkin yksinkertainen, että sitten kun sen kastelee ja sitten kun sä alat sitä leikkaamaan, sanotaan nyt vaikka tästä näin, niin lopputulos on sitten, että se on aika lailla täällä. Ja meillä varmaan kaikilla on niitä traumeja, kun meillä on pikkulapsena iskä tai äiskä vähän leikannut otsatukkaa ja se on ollut täällä hiusrajat, niin semmoista me ei nyt tässä haluta. Että jos tää on niinku hankalaa ammattilaisellekin, niin ei tää hirveän helppoa ole kotonakaan. Ja ennen kaikkea sulla pitäisi olla sitten kunnon sakset. Ei mitään keittiöpiskarseja, koska ne on ihan oikeasti ihan järkyttävät. Et jos sä leikkaat niillä, se hius menee siinä niinku terän eellä koko ajan. Ja sä et saa sillä millään tapaa kunnollista jälkeen. Et kunnon sakset on oltava. Muokkarit. Siinä on tommonen hammastus. Elikkä tää ottaa ikään kuin joka toisen karvan. Tällä saadaan myös ohennettua. Et siinä olisi niinku ensiapu sitten otsatukalla. Sitten jos sulla on rillit, niin katsi tässä vaiheessa kokeilla, että se otsatukka asettuu hyvin sinne aisan päälle. Näin. Tämmöistä tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, niin ota tää mun YouTube-kanava seurantaa. Ja näitä vinkkejä sitten tulee tänne aina noin kerta viikkoon. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan.
Moi moi!